Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään tehdään semmonen Porsche Update-video. Porsche on ollut mun omistuksessa nyt vähän vajaa vuoden, joten mä ajattelin, että tässä kohtaa olisi hyvä tehdä pieni update siitä, että miten auto on toiminut, onko ollut autoon tyytyväinen, onko siellä hajonnut jotain ja niin edelleen, mitä kaikkea on jouduttu tekemään tässä vähän vajaa vuoden aikana. Jos täällä kanavalla on uusia tänään katsomassa ensimmäistä kertaa mun videoita, niin käydään ihan nopeasti läpi, että mikä auto on kyseessä. Eli kyseessä on tosiaan 2009 vuoden Porsche Cayman S. Tää on 987.2 korimalli auto, eli 987 korimalli facelifti. Moottorina totta kai 3,5-litrainen kutoskone, bokserimoottori keskellä autoa. Moottorista irtoaa 320 heppaa ja 370 Nm vääntöä. Siellä sijaitsee moottori piilossa. Se on verhoiltu tuosta päältä, niin sinne ei ikävä kyllä näe. Jos ette vielä ole tilannut kanavaa, niin pistäkää tilaukseen, Carsfit Robert. Ja takaveto totta kai, niin kuin sanoinkin, 0-104.9 sekka, eli ihan mukavan rivakka auto. Ja tosiaan nyt vähän vajaa vuoden ollut meikäläisen omistuksessa. Vaihdelaatikkona tosiaan Porschen PDK, eli näitähän saa manuaalilla tai PDK:lla. Tämä on tosiaan 7 vaihteellinen tämä PDK, tämä ratti on jälkikäteen vaihdettu, eli siinä ei ollut noita läpysköitä tuo ratin takana alun perin, mutta nyt on. Eli 7 vaihteinen PDK löytyy ja se on tuplakytkin vaihteisto, eli pelittää hyvin ja vaihtaa nopeasti. Ja muuta mainitsemisia arvosta ehkä tästä autosta, niin auto on HR madallusjouset laitettu, mitkä muutti auton ulkoilmetta aika paljon. Mutta hypätään tosiaan autorattia ja käydään vähän läpi, että miten auto on pelittänyt viimeisen vuoden aikana. Loppu tuosta isosta GoProsta akku nyt sopivasti, niin pistetään toi pienempi GoPro tuohon. Toivottavasti näyttää ihan hyvältä. Nyt mä voin ilokseni sanoa, että mulla on tämmönen nauhuri tässä nyt, mitä testataan tämän videon aikana. Eli tuossa on mikki, mikä nauhoittaa mun puheen, koska mä oon saanut palautetta siitä, että mun puhe ei kuulu niin hyvin koeajovideoiden aikana, kun ajetaan autoa. Niin nyt testataan vähän, että saadaanko tällä vähän äänenlaatua paremmaksi. Joten kommentoikaa alas kohta, kun ajetaan, että miltä ääni kuulostaa, kuulostaako hyvältä vai huonolta. No niin, eli autohan on tosiaan mulla ollut viime 2019 marraskuusta saakka. Mähän paljastin tämän auton vasta joskus keväällä. Olisiko ollut maaliskuussa mun kanavalla, eli tämä auto on ollut vähän kauemmin mun omistuksessa kuin mitä noita videoita on sitten kuitenkaan tullut. Koska tämä oli talvisäilössä silloin tietysti marraskuusta eteenpäin viime vuoden puolella, niin mun mielestä olisi ollut niinku turha tavallaan lähteä tekemään mitään videoita siitä tai tästä autosta sillä hetkellä, koska en maista, että kuitenkaan päässyt ajaa, niin mä ajattelin, että mä säästän sen yllätyksen sinne keväälle. Mä en nyt tarkalleen muista, että paljon tässä oli kilometrejä, kun mä ostin tämän, mutta luultavasti, muistaakseni jotain 82 000. Nyt tässä on 93 912, eli mä oon noin 10 000 kilometriä, 11 000 kilometriä tällä ajellut. Ja käytännössä niin kuin yhden ajokauden aikana, eli mä otin tämän joskus just maalis-huhtikuussa ajoa, nyt eletään lokakuuta, niin 12 000 kilsaa suurin piirtein. No onko tässä 12 000 kilometrin aikana nyt sitten ollut mitään varsinaisia vikoja, onko mitään hajonnut missään kohtaa? Lyhyt vastaus on, että ei. Eli mitään niin kuin ainakaan isompaa vikaa ei ole missään kohtaa ollut eikä myöskään löydetty. Silloin kun mä ostin tämän auton, niin tämähän meni 9XX-karakelle tarkistettavaksi. Siitä on videokin mun kanavalla. 9XX-karakelle käytiin koko auto läpi. Silloin löytyi muutama pieni juttu, mitkä on sitten myöhemmin korjattu, eli AOS, mikä on näissä facelift Caymanissa, niin yleinen tyyppivika. Mä en ole itse asiassa ihan varma, mikä se loppupeleissä on. Se on joku suodatin tai filtteri juttu myöskin. Ja se mitä se tekee, kun se on rikki, niin se savuttaa kauheasti tää auto silloin, kun tämän käynnistää. Eli kylmäkäynnistyksen aikaa auto savuttaa ihan hirveästi. Et siitä tunnistaa, jos sulla on Caymanissa se AOS mennyt, se on korjattu tähän, eli nyt kun tämä käynnistää, niin ei tule mitään hervottoman pitkää savutusta, mitä silloin alun perin tuli, kun mä tämän auton ostin. Toinen pieni juttu, mikä tässä oli moottori ilmansuodatin. Se oli jotenkin tukossa myös, se on vaihdettu. Tosi pieni juttu. Ja edullinen myöskin vaihtaa. Sekin tehtiin 9XX-karakella. Itse asiassa mun auton kaikki jutut, mitä tähän on tehty 9XX-karakella. Jos 9XX-karake ei ole tuttu, niin 9XX-karake on Helsingissä sijaitseva Porsche-spesialisti, jotka huoltaa ja tuunaa Porsche tarvittaessa, joten sinne päivään yhteys, jos teillä on Porsche
tarvittaessakaan apua oikeastaan missä tahansa. Mutta AOS, moottorin ilmansuodatin, sitten oli öljyn täyttöputki. Tämä huomattiin myös silloin, kun tämä auto alun perin tarkastettiin, niin öljyn täyttöputki vuosi vähän, se tiputti vähän öljyä moottorin päälle. Se on korjattu myöskin, se öljyn täyttöputki vaihdettiin ja sitä ongelmaa ei enää ole. Eli nämä kaikki niin kun, jutut, mitä on pitänyt tehdä, on ollut ihan tämmöisiä perus, niin kun, tosi pieniä, ei ole mitään ollut mitään isompaa, mikä olisi hajonnut missään kohtaa. Näiden lisäksi ne auto on vaihdettu etujarrupalat ja perusöljynvaihto tehtiin tuossa muiden huoltojen yhteydessä. Et siinä on oikeastaan kaikki niin kun, huoltopuolen hommat, mitä tähän autoon on tehty. Uudet renkaat mä sain pari viikkoa takaperin, jos mä nyt oikein muistan, ne on nyt alla. Tähän tuli Michelin Pilot Sport 4S, tosi moni suositteli niitä kumeja, joten ne mä tilasin. Nyt oli koronan aikaa Michelin, eli hirveän pitkät toimitusajat, siellä oli jotain toimitusvaikeuksia, niin mä jouduin venään noit. Mä venasin varmaan 5 tai 6 viikkoa takakumeja. Etukumit mä sain niin muutamassa päivässä, mutta takakumeen mä venasin ihan liian pitkään. Sen takia tää auto seisokin aika kauan, koska jos te olette nähneet mun viimeisimmän ratavideon, mä voin laittaa klipin siitä tähän, niin siinä lopussa näkyy, mihin kuntoon noin mun takakumit meni, ja niille ei yksinkertaisesti pystynyt enää ajaa. Joten auto seisoi tallissa tuossa aika pitkän aikaa. Ne oli siinä kunnossa ne kumit, että kun ajoi satastakin esimerkiksi, niin auto alkoi täristää jo ihan kunnolla, että ne oli niin huonossa hapessa. Mut joo, kumit on nyt vaihdettu, noilla uusilla kumeilla on ajettu varmaan joku ehkä 400 kilsaa, että ne on ihan pränikät, ja ne on nyt auton alla. Tavallaan olisi kiva mennä vielä nyt, kun on ihan upoudet kumit, niin Alastarolle, mutta mä en oikein tiedä, onko mitään ratapäiviä enää tulossa, mutta olisi tosi kiva niin kun käydä Alastarolla nyt, kun on uudet renkaat alla ja nähdä, että kuinka paljon siitä omasta ajastaan saisi pois. Mä luulen, että siitä voisi helposti lähteä sekunti tai kaksi, koska nämä kumit ei missään kohti ollut kauhean hyvässä kunnossa, kun mä oon radalla käynyt ja kuitenkin kumit vaikuttaa tosi paljon. Niin olisi kiva käydä, mutta no katsotaan, en tiedä, en osaa varmaksi sanoa, että tuleeko mitään ratapäivää sitten enää, mihin tuli siitä mentyä. Tosi hyvin tälläkin autolla pystyy ajamaan ihan arkiajoa käymässä kruiseissa ja vaikka radallakin halutessaan. Et soveltuu tosi hyvin erilaisiin ympäristöihin. Kesällä tehtiin Norjaa roadtrippikin, 3600 kilsaa. Ajettiin 5 päivää ja ei mitään ongelmaa koko matkan aikana. Ja keskikulutus 7,9 litraa, mikä oli mun mielestä ihan huikeeta. Et kuitenkin puhdasverinen urheiluauto kyseessä, mutta se on oikeesti tosi vähän, kun otetaan vielä huomioon, että auto on 11 vuotta vanha. Mut joo, tää on vähän tämmönen auto, että tämmöstä pitää päästä itse ajaa ennen kuin hiffaa. Mä oon ennenkin tämän varmaan sanonut mun kanavalla, että mä en itse oikein tykännyt keimäleistä ennen kuin mä sitten kokeilin tätä yksilöä. Ja mä itse ostin tämän saman tien sen jälkeen. Niin voin kyllä ehdottomasti suositella. Ja suosittelen suoraan sitä S-sää plus tätä faceliftiä, koska faceliftissä on ne isoimmat tyyppiviat, kuten IMS-laakerit sun muut korjattu, eli täällä voi ajaa vähän ehkä huolettomammin kuin sillä pre-faceliftillä. Alunperinhan mun piti pitää tää auto 2 vuotta. Tai se oli mun suunnitelma alunperin. Mutta vaikka tää auto on tosi hyvä ja tavallaan mä pitäisin tän, jos mulla olisi mahdollista ostaa ehkä joku toinen auto, joku toinen urheiluauto myöskin tän lisäksi, mutta tällä hetkellä se ei ole mahdollista, niin. Vaikka tää on tosi hyvä auto, niin mä oon silti miettinyt, että mä ehkä laitan tän myyntiin. Ihan siitä johtuen, että jotenkin tän ikäisenä, niin mä en oikein jaksa ehkä samassa autossa pitäytyä liian kauaa, vaan nyt tekisi tavallaan mieli jo vaihtaa johonkin vähän parempaan taas. Eli autossa itsessään ei ollut yhtään mitään vikaa ja on ollut tosi hyvä ja toimiva yksilö, mutta jotenkin on vaan semmoinen fiilis, että haluaisi taas jotain uutta. Uutta sitten tilalle ja itse asiassa niin kuin vuoden aikana nämä hinnat ei ole muuttunut yhtään mihinkään. Tämä ei ole laskenut euroakaan nämä hinnat siitä, kun mä tämän auton ostin, joten nyt on myöskin hyvä aika myydä tämä auto. Ja nyt eletään kuitenkin jo niin kuin aika pitkällä syksyä ja silti hinnat on samassa. Joten voi hyvin olla mahdollista, että mä laitan tämän auton tässä ihan lähiaikoina myyntiin. Jos siellä pääsi muuten joku, joka olisi mahdollisesti kiinnostunut ostamaan tätä yksilöä, niin voi laittaa mulle Instagramissa vaikka yksityisviesti. Niin jos mä tämän auton laitan myyntiin, mutta se ei mene kaupaksi, niin mä laitan se talveksi seisontaan. Eli tällä autolla ei ole ajettu talvella eikä myöskään tulla ajaan talvella. Siitä yksi juttu, mitä multa on paljon kyselty ja mikä on ehkä jäänytkin vähän hämärän peittoon mun kanavalla. Siitä on pitkä aika jo, kun mä sanoin, että mä tilasin putket autoja, että ne tultais vaihtaa, niin voitais avaa vähän sitä keissiä nyt, että mitä siinä kävi. Eli mä tilasin Karnevaalilta noi vaimentimet, Karnevaalin vaimentimet. Ihan vaan videoiden perusteella, mitä olin kattonut
YouTubesta, niin ne karnevaalin vaimentimet vaikutti niin kuin tosi hyvältä budjettiratkaisulta. Eli mulla ei missään vaiheessa ollutkaan tarkoitusta käyttää jotain 3-4 tonnia uuteen putkistoon, vaan mä en nyt edes muista enää, että mitä ne karnevaalin vaimentimet maksoi. Mä sain ne itse asiassa vähän halvemmalla vielä kuin normaalisti, mutta joka tapauksessa semmoset tuli tilattu ja videoiden perusteella, mitä olin netistä katsonut, niin ajattelin, että voisi olla ihan hyvä budjettiratkaisu. No sitten me vaihdettiin ne 9XX-karakella. Muistaakseni Karnevaali ilmoitti, että pitäisi ajaa joku 200-500 kilsaa, ehkä jopa 1000 kilsaa ennen kuin sitä eroa alkaa kunnolla huomaan. Ja silloin kun me oltiin vaihdettu ne ja pistettiin auto käyntiin ja ajettiin pari kertaa siihen edestaisin, niin mitään eroa ei oikeastaan niin kuin ollut. Sitten mä ajelin vähän aikaa sen jälkeen pari sataa kilsaa. Sitten mä olin ennen sitä että vaimentimien vaihtoon niin ottanut kylmäkäynnistyksestä pätkän, että pystyy sitten vertailemaan myöhemmin. Ja sitten kun mä olin sen parisataa kilsaa ajellut, niin mä otin uudelleen. Ja kun mä vertailin niitä klippejä, niin kyllä se itse asiassa oli vähän eroa. Eli se kuulostaa siltä, että se hengittää niin kuin paremmin kuin niillä Porschen alkuperäisillä vaimentimilla. Mutta aika pieni oli se ero. No nyt mä en ole pitkään aikaa ottanut uutta. Voisi ottaa itse asiassa nyt uuden kylmän käynnistyksen joku päivä. Nyt mä oon ajanut jo niin monta tuhatta kilsaa sen jälkeen, kun ne vaihdettiin, että jos siinä on jotain eroa vielä tullut, niin tai jos siihen olisi pitänyt jotain eroa vielä tulla siihen ääneen, niin nyt se viimeistään pitäisi kyllä kuulua. Mutta joka tapauksessa mitään kauhean isoa eroa siihen ääneen ei tullut. No mä olin sitten karnevaalin yhteydessä, että mikä homma tää on, että tosi pieni ero, että ei oikeastaan niinku minkäänlaista. Ja sitten mullahan on toi Tekartin tailpipe tuo perässä, eli se ihan viimeinen palikka tuosta putkistosta on Tekartin osa, eli se ei ole Porschen Orkis tailpipe ollenkaan. Ja se karnevaali äijä sanoi, että se Porschen Orkis tailpipe hengittää niin paremmin tai jotenkin kiertää niin paremmin, että siinä pitäisi olla se, että toi Tekartin tailpipe kuulema pilaa sen äänen. Se kuulostaa oudolta, että se tailpipe eli se viimeinen palikka tuo perässä vaikuttaisi niin paljon, mutta mä en oikein keksi, se voi olla, että se on sitten oikeasti se, koska tää karnevaalin kaveri niin sanoo. No mulla on tosiaan se Tekartin tailpipe tuolla. Se Porsche Orkis tailpipe maksaa kuin 400 €, se on siis semmonen ihan pieni palikka. Ja sit samoihin aikoihin, kun me vaihdettiin se putkisto, niin mä aloin miettiä, että pidänkö me tätä autoa kuitenkaan sitten tän kauden jälkeen enää. Niin periaatteessa mä en oo tehnyt sille mitään, eli siellä on nyt ne karnevaalin vaimentimet, mut mitään muuta sille ei oo sen jälkeen tehty sille putkistolle. Ja se ero on pieni, mä ehkä sitten jos mä teen tästä putkevaiheessa erillisen videon, niin saatte sen eron kuulla siinä myöskin. En tiedä. Siis, jos auto menee nyt myyntiin, niin sit mä en sille luultavasti yhtään mitään tee. Jos mä tämän auton pidänkin ensi kesän vielä, niin sitten siihen voisi jotain tehdä, että saattais oikeasti toi autoääni vähän räyheämmäksi. Mut joo, tuli nyt vähän höpistyy tosta putkistostakin myös. Toivottavasti tää vastasi ihmisten kysymyksiin. Multa on niin paljon kysytty, että milloin putket vaihtuu, bla bla bla. Ja tosiaan voin tehdä sen videon, jos haluatte nähdä sen. Siinä on kuitenkin pieni ero, joten kommentoikaa alas. Ehkä mä teen se joka tapauksessa, mutta joo, anyways. Tosiaan kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava, niin pysytte aina ajan tasalla, kun me laitetaan uuden video. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!